Jos sä tykkäät jättikatkaravuista, kokeile pilpilpastaa. Tää on vastustamattoman hyvää ja valmistuu vain vartissa. Kaada ensin oliiviöljy pannuun. Lisää savupaprika. Ja sen jälkeen pilkottu chili. Sekoittele sitten öljymaustesseosta hetken aikaa. Kaada pannuun sulatetut jättikatkaravut ja sekoita seosta. Mulla on tässä samaan aikaan pasta kiehumassa ja se on kohta valmis. Lisää suola, 1/2 teelusikallista riittää. Kaada mukaan hienonnettu valkosipuli. Ja sekoittele katkarapuseosta hyvin. Lisää seokseen hienonnettu persilja. Persilja saa olla mukana reilusti. Se tuo ruokaan kivasti makua ja raikkautta. Voilà, pilpilkastike on nyt valmis. Kaada valmis pasta pannulle. Sekoittele ja kääntele pastakastikkeen joukkoon. Jos sulle jää öljyseosta pannun pohjalle, se kannattaa napsia suuhun tuoreen patongin palasilla. Annostele valmis pilpilpasta lautaselle. Tää pasta on kyllä niin hyvää. Koristele annos lopuksi persiljalla. Bon appetit!